pitäisi olla vielä ylempänä, mutta siis niinku, kyllä noin reunimaiset ihmiset niin näkyy. Tunnelmavalaistus vähän pelottavaa. Tervetuloa! Tervetuloa Helu-oppilaskunnan järjestämään vaalipaneeliin. Täällä on kaikista itse asiassa eduskuntapuolueista nyt paikalla henkilö, jota voi äänestää myös tulevissa vaaleissa. Mä oon nyt päivän toinen isäntä Sampo Rapelin kanssa ja minä olen siis Valtteri Väyrälä, olen oppilaskunnan tiedotusvastaava. Ensimmäisen kysymyksen kysyy Sampo. Ja minä olen siis Sampo Rapeli, oppilaskunnan puheenjohtaja. Ja siirrytään heti ensimmäiseen kysymykseen, joka samalla esittelee meidän ehdokkaat. Eli kysytään ehdokkailta, pyydetään teitä kertomaan oma nimenne, puolueenne ja jos on jotain muuta kerrottavaa ja sitten viimeisenä, että jos olisit ismi, niin mikä ismi olisit? Ja aloitetaan vaikka tästä RKP:stä. Jes, moi kaikille. Mä oon Benjamin Ellenberg. Tulin näköjään vähän tälleen ylläri-ehdokkaana tänne. Siksi mä askartan tässä mun omaa nimilappua just nyt. Mä oon 22-vuotias, opiskelen valtiotieteitä tuolla yliopistolla ja oon RKP-nuorten varapuheenjohtaja ja Helsingin nuorisolautakunnan jäsen. Jos mä olisin ismi, niin mä olisin varmaan sosiaaliliberalismi. Terve kaikille, olen Daniel Sanov, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas näissä vaaleissa. Tosiaan 21 vaalipäivänä 22-vuotias opiskelija, opiskelen oikeustiedettä Helsingin yliopistossa ja tuotantotaloutta Aalto-yliopistossa, eli tällainen kombo. Ja jos olisin ismi, niin olisin todennäköisesti realismi. Mun nimi on Mikael Elmulhoda, mä oon 26-vuotias teologia yliopisto-opiskelija ja kristillisdemokraattien ehdokas, ja jos mä olisin ismi, niin olisin vaikka höpsismi. Nuutti Yttinen perussuomalaisista, terve kaikille. Mä oon 33-vuotias, valmistunut jo oikeustieteen kandidaatti, kauppatieteiden maisteri. Tosiaankin perussuomalaisten Helsingin piirin puheenjohtaja ja eduskuntavaaliehdokas. Ismi tosiaankin olisin se realismi kanssa, että mennään tällä. Kiitos. Joo, terve kaikille minunkin puolesta. Olen Carl Mikael Grimm, 22-vuotias Puhelehden toimittaja ja valtiotieteen ylioppilas. Jos mä olisin ismi, niin mä olisin varmaan jonkin sortin liberalismi. Jotain kuuluu. Hyvää päivää. Mä oon Lilja Tamminen, mä oon 27-vuotias yrittäjä. Mä vaikutan Helsingin kaupungin tietotekniikkajaostossa ja OKL:n johtokunnassa, eli ajetaan ratikkaa ja metroa. Mä oon ennen ollut myös vihreiden nuorten ja opiskelijoiden hallituksessa. Mä oon tunnettu siitä, että mä kirjoitan tosi kärkevää blogia. Jos mä olisin ismi, mä olisin myös sosiaaliliberalismi. Jaha. Mun nimi on Nina Kasteen, edustan sosiaalidemokraatteja, jotka on ehkä vaikeampi taivuttaa ismiksi. Mä olisin nimittäin humanismi. Mä oon filosofian maisteri koulutukseltani, eli mulla on tällainen humanistinen koulutus ja myös humanistinen elämänkatsomus. Ja se kyllä heijastuu hyvin vahvasti mun politiikassa ja näkemyksissä. Mä toimin Helsingin maahanmuutto- ja kotouttamisasioiden neuvottelukunnan varapuheenjohtaja, aikaisemmin kaupunginhallituksen varajäsenenä ja myöskin ammatikseni toimin kulttuurituottajana. Luovan kulttuurin yhdistys Drommerys on nyt 10 vuotta jo työskennellyt. Kiitos. Huomenta. Mä oon Sofia Leppä, 23-vuotias. Matematiikan opiskelija, tehnyt myös ammattitutkinnon ennen yliopistoon menoa ja tällä hetkellä toimii Etelä-Suomen vasemmistonuorten varapuheenjohtajana ja Helsingin vasemmistoliiton piirihallituksessa, eli vasemmistoliittoa täällä edustan.
Ja jos mä olisin joku ismi, niin mun on vähän vaikea päättää. Mä olisin ehkä osittain vähän idealismi, koska mun mielestä jos me halutaan päästä politiikasta mihinkään, niin me tarvitaan pientä myös idealismia ja toisaalta internationalismi, koska mun mielestä globaali oikeudenmukaisuus on tärkeää. Kiitos kaikille ehdokkaille. Sitten mennään ensimmäiseen varsinaiseen kysymykseen. Me haluttiin Valtterin kanssa leikkiä vähän paatuneita Ylen politiikan toimittajia ja siksipä teillä on puoluekannatuskyselyn tulokset edessänne. Joten kysytään teiltä ensinnäkin mielipidettä nykyisiin kannatuslukemiin. Toisekseen sitten sitä, että ainoastaan 57% ilmoitti kantansa, joten oletteko huolissanne tulevasta äänestysprosentista? Aloitetaan vaikka koko. No niin, pääsen aloittamaan. Mahtavaa. Puolueen galluppeja on aina hauska kommentoida. Mä en tiedä, onko yleisöllä myös, tai tunteeko yleisö, että on hyvä puhua tästä paperista, jos ei näy yleisöllä, mutta ei se mitään. Täällä siis keskustalla on edelleen aika korkea kaula ja sitähän me ollaan kaikki päästy uutisista seuraamaan, mutta sekin on laskenut nyt yli prosentin verran ja se ehkä kertoo siitä, että asetelmat alkaa tasettua kohti sitä, kun mennään kohti vaaleja. Eli tässä on niinku kaikilla vielä 4 isolla tai keskisuurella puolueella mahdollisuudet kyllä erilaisiin vaalivoittoihin. Ja kun kysyt tästä 57%, niin en usko, että kysymys on siitä, että ihmiset ei olisi menossa äänestämään, vaan kysymys on siitä, että ihmiset aidosti miettii vaihtoehtoja, että mikä olisi se oma puolue, ja se vielä tukee sitä, mitä äsken sanoin siitä, että vielä kuka tahansa tässä voi kirjaa vaalivoittoon hyvällä vaalikampanjalla. Joo. Yleisesti ottaenkin niin kommentoin vaikka ensin niin äänestysaktiivisuuskysymyksiä, niin mua on aidosti huolestuttanut ainakin, mitä mä nyt tämän hallituskauden on näitä asioita pohtinut, niin sitä, että tuntuu, että joskus jätetään äänestämättä, kun ajatellaan, että se ei vaikuta mihinkään. Mutta sitten kun luette uutisia, niin te luette paljon semmoisia ajankohtaisia asioita, mitkä vaikuttaa teidän elämään ja monia muiden nuorten elämään. Ja me eletään semmoisessa valtiossa, jossa meillä on oikeus äänestää. Se ei ole itsestään selvää todellakaan. Jo kaikissa maailman maissa mun toinen kotimaa on Iran ja ehkä arvaatte, että siellä ei ihan tämmöinen demokraattinen systeemi pelitä niin kuin täällä Suomessa. Siksi mä haluan tosi paljon käyttää myös niin kuin kaikki mahdollisuudet siihen, että kannustan äänestämään. Ja sillähän pystyy sitten vaikuttamaan siihen, että minkälaiset puoluekannatukset sitten vaalien jälkeen tulee. Tämä on kuitenkin vasta galuppi. Joo, kyllähän tämä on aika huolestuttavaa, jos niin äänestysprosenttia on yhtä alhaiseksi kuin eurovaaleissa. Toivottavasti näin kuitenkaan ei käy, vaan oikeasti ihmiset ymmärtää sen, että eduskuntavaalit on tärkeät. Se mitä tulee näin kannatuslukuihin, niin nämähän on koko maassa, mutta Suomihan ei ole yksi vaalipiiri. Ja minun käsittääkseni, kun me katsotaan vaalipiiritasolla, niin tilanne on aika erinäköinen kuin näissä prosenteissa. Siitä ei varmastikaan ole tässä mitään tarkempaa tietoa saatavilla, niin ei kommentoida sitä sen enempää. Kiitos. Joo, kyllä alhainen äänestysaktiivisuus on erittäin huolestuttavaa ja sitten myös nämä ääriilmiöt, jotka sitten ilmestyvät oikealla ja vasemmalla laidolla ja ärhäkäs retoriikka. Siksi on hyvä pysyä keskustassa. Mitä näihin kannatusluvuihin tulee, niin voisin sanoa, että kyllä kansa tietää ja äänestää fiksusti. Mun mielestä on tosi jännä tai tavallaan hauska, että tässä katsotaan tätä valtakunnallista tasoa, koska tässähän kovasti johtaa keskusta. Keskusta on Suomessa pienpuolue. Se on tämmöinen hauska kontrasti maaseudun ja kaupungin välillä. Vihreät on toiseksi suurin puolue Helsingissä. Tässä se näyttää pienpuolueelta. Eli meillä on aika iso kuilu jostain syystä syntynyt Helsingin seudun ja sen ulkopuolisen maailman kanssa. Jotkuthan puhuu sen puolesta, että palautetaan Pähkinäsaaren raja. Mutta katsotaan nyt, mihin Suomi on menossa. Äänestysprosentista mä en ole huolissani. Se on 2 edellisenä eduskuntavaalina ollut nousemassa siinä yli 70%. Mä odotan, että se on suunnilleen samaa tasoa näissä vaaleissa. Joo, mistä?
Joo, no ei tänään. Niin. Joo, no siis eipä näitä tän enempää varmaan kannattaa kommentoida näitä. Tässä on ihan hyvin keskusteltu tästä, että miltä tämä kannatus näyttää ja tosiaan koko maan tilanne näyttää erilaisia lukuja kuin sitten alueellisesti. Että meillä Helsingissä on sitten oma tilanne, mutta itse oman puolueeni suhteen sitä mieltä, että vankasti tässä on menty vakuuttavalla tavalla ylöspäin ja luvut on hyviä ja tärkeää on tosiaan, että kansa äänestää. Että tärkeää, että osallistutte myös nuoret ihmiset siihen päätöksentekoon, mitä me luodaan, koska ihan aiheellisesti tässä on todettu, että kyllä se sitten myös näkyy niissä uutisissa ja päätöksenteon suunnassa. Mihin viedään esimerkiksi koulutusta eteenpäin seuraavat 4 vuotta ja siitä eteenpäin. Kyllä se on kaikki kiinni niistä päätöksentekijöistä, kuka saa valtaa. Kiitos. Kun mä itse katson tätä, niin mä yleensä suhtaudun tämmöisiin kannatusarvioihin nimenomaan siinä, mitä ne on, eli arvioina. Mä itse olen matikka-opiskelija ja olen tehnyt myös puhelinhaastattelua, joten mä sen takia tiedän, että ne ei ole mitään kiven hakattuja numeroita siellä. Mutta jos tosta täytyisi lähteä tulkitsemaan, niin kyllä se on se, mikä mulla on fiiliskin ollut, että vasemmistolla on ollut hyvä meininki näissä vaaleissa, että me saadaan hyvin nostettua meidän leikkausten vastaista ja elvyttävää linjaa esille. Ja toisaalta se on ihan totta, että on liikkuvia äänestäjiä ja enemmän ihmisiä kuin mitä on tässä ilmoittanut mielipiteensä, niin tulee äänestämään. Se silti tulee jäämään. Suomessa ei ole mikään kovin korkea äänestysprosentti. Mutta mun mielestä, kun me puhutaan äänestysaktiivisuudesta, niin meidän ei tulisi miettiä, että miksei ihmiset äänestää. Että pitääkö meidän laittaa niinku helpommaksi se äänestäminen, että lähteä niinku sille linjalle siinä. Vaan mun mielestä meidän täytyy miettiä, että mitä ihmiset saa sillä, että ne äänestää. Miksi ne jättää äänestämättä nimenomaan. Ja mä en usko, että se on se vaikeus. Mä uskon, että ihmisten pitäisi olla enemmän vaikutusmahdollisuuksia kuin pelkästään äänestäminen, nykyistä parempaa suoraa demokratiaa ja sitä kautta ihmisiä aktivoida poliittisesti, jolloin sillä äänestämiselläkin olisi suurempi pointti, kun sä pystyt vaikuttamaan muutenkin. Ja mun mielestä tällä esimerkiksi kansalaisaloitteet pitäisi sitoa suoraan kansanäänestykseen, jolloin ihmiset pystyy vaikuttamaan niihin poliittisiin päätöksiin myös eduskuntavaalien välillä. Yritetään tiivistää vastauksia, mutta annetaan vielä RKP:n edustajalle. Kiitos. 2 nopeat huomiota tästä näistä itse kannatuksista. Meillä on sillä tavalla kiinnostava tilanne, että tämä sama kuin keskustan kannatus on about samoilla mitoilla kuin demareiden kannatus oli joskus 90-luvulla. Ja se tilanne oli se, että kannattajia oli niin paljon ja ne ei oikeastaan voinut tulla lisää. Eli joka kerta kun se puolue lausui jotain, niin ne menetti kannattajia. Ja keskustalla on vähän tämä sama tilanne nyt ja se näkyy ehkä hieman. Sitten mä en ehkä oman puolueeni kannatusmittauksia en hirveästi jaksa seurata siitä yksinkertaisesta syystä, että näitä kannatusmittauksia tehdään vaan suomeksi. Eli se tarkoittaa siis, kun taloustutkimus tekee, että kun sä soitat sille umpiruotsinkieliselle tomaatinviljelijälle Närpiössä, joka ei oikeasti osaa suomea, ja kysyt, että haluatko tehdä haastattelun, niin hän sanoo, että minä en puhu suomea hyvästi ja laittaa luurin kiinni. Sitten soitetaan seuraavalle, sitten siinä joku suomenkielinen haastatellaan sitä. No joo, tää tälleen välihuomioon. Sitten mä jotenkin äänestämisestä yleisesti niin miettisin sillä tavallaan ajatusjumpalla, että jos kuvittelee, että on realistista, että seuraavan 4 vuoden aikana ei tule missään vaiheessa kokemaan minkäännäköistä turhautumista tai pettymystä siihen, että minkälaisia lakeja kirjataan tai miten valtion verorahoja käytetään, niin silloin on ehkä ihan ok olla äänestämättä. Mutta jos on minkäännäköistä kiinnostusta siitä, että miten sun verorahoja käytetään ja mitä lakeja sun pitää seurata, niin kannattaa ehdottomasti äänestää. Joo, kiitokset ja pidetään ne vastaukset miellyttävän pituisena kuunnelmaan. Ei millään pahaa. Ja meillä oli, kuten yleisesti on tiedossa, niin Tahdon 2013 lakialoite meni myös eduskunnan suuressa salissa läpi. Ja muun muassa kristillisdemokraatit ja perussuomalaiset on puheenjohtajiensa suulla ilmaissut halunsa tuoda tämän asian pöydälle ja jopa puoltaa tämä lakimuutos. Ja mä toivon, että jokaisella on edessään punainen ja vihreä lappu ja
Niillä nyt merkataan vihreällä sitä, että miten olisi äänestänyt siinä lakialoitteen käsittelyssä ja miten tulee äänestämään, jos se tulee pöydälle. Vihreä lakialoitteen puolesta ja punainen sitä lakialoitetta vastaan, eli nykyisen käytännön puolesta. Siis äänestetään lain muuttamisen esityksen puolesta. Se on niin. Ei vaan siis, sehän on jo tehty. Mikäli asia tulee uudestaan pöydälle. Siis tasa-arvoinen avioliittolaki on vihreä. Näin. Äänestetään, kiitos. Tämähän näyttää aika vihreätä linjaa. Mä haluan kysyä ainoalta kielteisesti asiasta ajattelevalta, että miksi näin? Kahdesta hyvin yksinkertaisesta syystä. Asia numero 1. Me kristillisdemokraatit lähdetään niin yksinkertaisesta asiasta kuin, että jokaisella lapsella on oikeus sekä isään että äitiin lähtökohtaisesti niin pitkälle kuin se on ikinä mahdollista. Kaikki lainsäädännölliset asiat, mitkä vaikuttaa tähän, niin me lähdetään siitä, että me emme tingi tästä lapsen oikeudesta. Asia numero 2 on sitten, että tähän ympärillehän rakentuu sitten avioliitto ylipäätänsä yhteiskunnan perusyksikkönä, peruspilarina. Ja me uskotaan, että juuri tämä isyys ja äitiys rakentaa yhteiskunnallista hyvinvointia ja me niin pitkälle kuin ikinä mahdollista halutaan se taata. Näistä 2 perusteesta lähtee kristillisdemokraattien politiikka tässä asiassa ja myös minun. RKP:n ehdokas pyysi puheenvuoroa. Siis mä aina vähän tulee sellainen pieni kylmä väre, kun mä kuulen tuon. Mä en siis millään voi käsittää, että miten valtio voi taata kaikille isän ja äidin. Miten se niinku käytännössä voisi toimia? Jos vaikka sun toinen vanhempi kuolee, niin tekeekö valtio sitten niin, että hän nimeää isän sille perheelle? Tää on siis niin tuulesta temmattua, että mä en voi käsittää, että miten tämä millään tavalla voisi toimia, millään käytännön tasolla, että taataan jotenkin isä ja äiti. Se on täysin niin kuin arjesta ja oikeasta elämästä irtaannuttu. Ja se on myös, jos mä ihan lyhyesti vielä saan sanoa, niin se on aika ilkeä sormennäpäytys kaikille niille esimerkiksi yksinhuoltajille, jotka tekee pirun kovaa ja hyvää duunia niiden lasten kasvattamiseen. Ja sitten takaisin kristillisdemokraatteihin. Kiitos. Mä oon itse sekaantunut tähän tahdon-aloitteen käsittelyyn sillä tavalla, että lakivaliokunta silloin kun se käsitteli tätä tahdon-aloitetta, niin tilasi erilaisilta asiantuntijoilta tämmöisiä lausuntoja sitten tästä lain vaikutuksista. Ja yksi näistä oli, sen laatijana oli semmoinen Jyväskylän yliopiston kasvatustieteen professori kuin Tapio Puolimatka, joka on aktiivinen kristilliskonservatiiveissa piireissä. Hänen lausuntonsa sisältö oli hyvin vastaava kuin kristillisdemokraattien ehdokkaan tässä kuvaama, mutta kun nyt oikeasti kävin läpi niitä lähteitä ja sitten ylipäätään tieteellisen ilmaisun tasoa, jolla yritettiin argumentoida vastaavasti kuin kristillisdemokraattien ehdokas tässä sanoi, niin paljastui, että se on kaikki epätieteellistä puppua. Eli ei ole oikeasti olemassa mitään tieteellistä näyttöä siitä, joka tukisi kristillisdemokraattien kantaa, vaan kyse on puhtaasti siitä, että kristillisdemokraatit käytännössä todistetusti yrittää aina tehdä homoseksuaalien ja muiden seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen aseman Suomessa mahdollisimman kurjaksi ihan ideologisista syistä. Joo, ja olkaa hyvä. Mulla on aika naivi lähtökohta politiikkaan siinä suhteessa, että mä en halua lähteä parjaamaan ketään toista puolueita tai hänen näkemyksiä tai esittämään niitä väärässä valossa. Sen sijaan satuin tuossa juuri lukemaan uutisia, kun tulin tänne bussissa ja siinä oli nimenomaisesti tästä Puolimatkan lausunnosta yliopistossa oli todettu, että ei ole minkäänlaista aihetta jälkiselvittelyyn, ei ole minkäänlaista aihetta epäillä minkäänlaisia tieteellisiä väärinkäytöksiä. Kyllä minä luotan tässä asiassa sen yliopiston arviointikykyyn enemmän kuin suuresti arvostamani toisen puolueen ehdokkaan. Ja sitten tässä RKPn puolella mielenkiintoisesti kommentoitiin yksinhuoltajia ja vastaavia. Mä en mun yksityiselämään lähde tuomaan julkisuuteen paljon ollenkaan, mutta kyllähän se nyt täytyy mainita, että
taitaapa se yksinhuoltaja tausta löytyä ihan multakin. Ja toiseksi mä oon tehnyt nuorisotyötä nyt 5,5 vuotta putkeen ja mä oon omin silmän nähnyt sen kivun, mitä isättömyys kautta äidittömyys voi tuoda. Se, mitä valtio voi tehdä, se on sitten jo monimutkaisempi kysymys. Yksi osa-alue on tietysti avioliitto ja avioliittolainsäädäntö, ettei lainsäädännöllä ainakaan sitten tahallisesti edistetä sellaisia tilanteita, joissa jää ilman toista tai samaa sukupuolta olevaa vanhempaa riippuen tilanteesta. Sitten toiset on sitten määrärahoissa ja kaikissa muissa valtion tukemissa hankkeissa, missä lähdetään vastaamaan niitä tämmöisiin nuorten kipuihin. Siihen mä hakisin keinoja ja rahoitusta. Otetaan vielä yksi puheenvuoro häneltä, joka ei ollut ole vielä asiaa sanonut. Sano, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Minun mielestä tämä on jonkunlaista älyllistä epärehellisyyttä puhua, että avioliitolla olisi vaikutusta siihen, että jääkö lapsi ilman vanhempia vai ei. Kyllä se on aika monesta muusta asiasta kiinni. Mutta minun ratkaisu tähän ongelmaan olisi se, että tosiaankin niin kaikki, jotka vihitään valtion toimesta, siis kirkon ulkopuolella, olisi rekisteröidyssä parisuhteessa riippumatta, että onko hetero vai homopari. Ja tosiaankin avioliitto pysyisi uskonnollisena käsitteenä ja uskonnollinen yhteiskunta voisi toimia paraksi katsomallaan tavalla siinä asiassa. Mutta tosiaankin yhteiskunnan ja nimenomaan valtion näkökulmasta kaikki parisuhteet olisi samanarvoisia. Kiitos. Kiitokset. Ja täällä oli vielä hyvin nopea puheenvuoro. Mulla on hyvin nopea huomio. Tosissaan toi oli hyvä pointti, että eihän se kirkkoon vaikuta, että sehän on kirkon sitten oma asia, että keitä kirkko vihkii. Tässä on kyse nimenomaan ihmisoikeuksista. Ja mun mielestä se on vähän ongelmallista, että lähdetään tämmöisillä isättömyys- ja äidittömyyskommenteilla vastustamaan esimerkiksi tasa-avioliittolakia tai sitten jätetään just tämä äitiyslaki jätettiin pöydälle, koska eihän tässä ole kyse siitä, että me poistettaisiin näitä ihmisiä meidän yhteiskunnasta. Eihän meidän sukupuolivähemmistöstä katoa mihinkään tai eihän se tarkoita, ettei niihin tule mitään lapsia niihin perheisiin. Se vaan tarkoittaa heikompia oikeuksia niille ihmisille näissä elämäntilanteissa. Se tarkoittaa heikompia oikeuksia nimenomaan niille lapsille näissä perheissä. Ja mun mielestä mä en ymmärrä, miten kukaan voi ihmisoikeusnäkökulmasta puoltaa tämmöistä ajattelutapaa. Joo, mun oppilaskunnan hallituksen puheenjohtaja Nuija ei ole nyt mukana, mutta pidetään kuitenkin pitää samanlainen puheenvuoromitta kuin eduskunnassa, että jos yritetään minuuttiin vaikka tiivistää. Kiitän jo etukäteen. Siirrytään seuraavaan myöskin hyvin ajankohtaiseen kysymykseen. Nimittäin, kuten varmaan kaikki tiedätte, niin hallitus on tässä nyt viimeiset vuoden ja ihan intensiivisesti sitäkin jo aiemmin tehnyt sosiaali- ja terveydenhuollon uudistusta eli sote-uudistusta. Sote-uudistuksessa siis pyritään yhdistämään perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito ja siirtämään tämä kaikki laajemmille hartioille tarkalleen 19 sote-alueelle. Ja nuorille tämä tosiaan ja kaikille, jotka eivät ole työterveyshuollon piirissä tai tarpeeksi rikkaita yksityisiin palveluihin, niin tarkoittaa ainakin teoriassa sitä, että terveydenhoitoa pitäisi saada nopeammin. Kysyn nyt kuitenkin, kun perustuslakivaliokunta tänään muistaakseni antaa asiasta mietinnön, ja valmistelusta on ollut hieman epäselvyyksiä, niin kysyn mielipidettänne tai ennustetta, että mitä perustuslakivaliokunta sitten asiasta sanoo, onko tämä oikeudenmukaisesti valmisteltu ja tuleeko teidän mielestänne vääntöä kenties jatkaa seuraavalla hallituskaudella vai päästä nyt johonkin ratkaisuun? Olkaa hyvä. Joo. Mä itse henkilökohtaisesti en välttämättä usko, että perustuslakivaliokunnassa se menee läpi. Siinä on ollut aika isoja demokratiaongelmia tällä esityksellä, joita on yrittänyt hirveällä kiireellä korjaamaan, mutta mä en usko, että niitä on tarpeeksi hyvin pystytty korjaamaan, jotta se olisi meidän perustuslain mukainen. Ja mun mielestä myöskään tätä
vaikka tämä on hyvin tarpeellinen ja me tarvitaan tätä sote-uudistusta, niin mun mielestä jos sen läpirunnominen tarkoittaa heikompaa alueellista demokratiaa, niin mä en missään nimessä kannata sitä. Joo, eli tämä ei ole mikään mun asiantuntemusalue, mutta siinä mielessä, mitä mä oon seurannut koko uudistusta, niin kysehän on erittäin tärkeästä koko Suomeen koskevasta uudistuksesta, joka täytyy linjata ja luoda ja rakentaa vankalle pohjalle, niin että se palvelee koko Suomea yhdenvertaisesti, että mahdollisimman, siis kaikilla Suomen alueilla tämä terveydenhuolto paranee eikä missään tapauksessa huonone, siis palvelujen laatu. Ja sen takia ei mitään runnomista, vaan mikäli tilanne näyttää siltä, että tämä menee pidemmälle ja perustuslakivaliokunnassa todetaan, että tämä ei nyt ole kunnossa tämä juttu, niin ehdottomasti siis tällä asialla on annettava aika. Tämä pitää olla laadukas uudistus. Joo, laadukas sen on pakko olla, mutta sote-uudistuksessa kyse on siis siitä, että maaseudulla on hirveä määrä tosi pieniä kuntia, jotka on aika köyhiä. Se tarkoittaa sitä, että kun laki vaatii, että niiden pitäisi pystyä hoitamaan asukkaidensa terveydenhuolto tietyllä tasolla, niin ne ei pysty siihen. Siis tämä on ihan matemaattinen fakta, niillä ei ole rahaa siihen. Sitten kuntauudistus oli yritys siihen, että yhdistettäisiin näitä kuntia, jotta saataisiin isompia kokonaisuuksia, niin ne voisi sitten käytännössä yhdessä järjestää näitä palveluita. No, kunnat kieltäytyi liittymästä toisiinsa. Sitten tultiin tämmöinen pakkosote-uudistus, jossa tehdään tämmöisiä kuntayhtymiä, että käytännössä ne liitetään, mutta ei kuitenkaan. Ja paljon puhutaan mediassa tästä itsehallinnosta ja puhutaan siitä, että demokratia vähenee ja näin poispäin. Siis Suomen kuntien itsehallinto on ollut tämmöinen kuuma peruna ihan alkuajoista, mutta mä sanoisin, että voiko sellaisella kunnalla olla aidosti itsehallintoa, joka elää ihan täysin muiden taskusta? Onko Persaukisella oikeasti itsehallintoa? Muistetaan se minuutti. Joo, siis linjalla meni nyt tässä vähän puurot ja vellit sekaisin, että kyllä sote-uudistuksessa on kyseessä paljon muuta. Muun muassa tämä hallintomalli, joka me esitään, että olisi kotikunta-maakuntamalli, joka periaatteessa on käytännössä koko muu Euroopassa, paitsi Suomessa ja Tanskassa. Tämä on ainoa järkevää ratkaisu. Sitten toisin se, että ei se ole niin, että toisia kuntia elää toisten taskusta, vaan se on niin, että ikärakenne, palvelutarve, niin kuin erittelee esimerkiksi kaupunkien osien välillä, niin kyllä se on erilainen myös kuntien välillä. Ja sitten meillä on hyvinvointivaltio, joka rakentuu sen periaatteen ympärillä, että vahvempi auttaa heikompia. Se on ihan hyvin myös tämmöisiä niin kuin kun puhutaan kuntien välistä yhteistyöstä, yes. Kiitos. Mitä perustuslakivaliokunta sanoo? Lähes varmasti se sanoo ei tälle systeemille. Tässähän ei ole millään tavalla ratkaistu käytännössä niitä ongelmia, mitkä siinä todettiin jo aikaisemmin. Se mikä tässä minun mielestä on se iso ongelma on se, että tämä aiheuttaisi kunnallisverojen erittäin suuren nousun, ainakin sen perusteella mitä tässä on näkynyt viime päivinä arvioitu tämän vaikutuksista tämän malliin. Ja tässä tosiaankin suurin ongelma on se, että tässä yritetään ratkaista tätä ongelmaa tästä kustannustasosta tasapäistämisellä, mikä tarkoittaa sitä, että ne kunnat, mitkä tällä hetkellä on hoitanut asiansa hyvin ja pystynyt laskemaan kustannuksia, joutuisi maksamaan siitä huolimatta, että ne pystyy tuottamaan nämä palvelut halvempaan hintaan siitä, että joku muu kunta ei pysty siihen ja tuottaa ne palvelut edelleenkin huomattavasti kalliimmalla yksikköhinnalla. Ja tosiaankin se ongelma minun mielestä on nimenomaan tämä kustannustaso ylipäänsä ja se, että Suomessa on liikaa hallintoa sotessa verrattuna taas suorittaviin käsiin. Tässä pitäisi pystyä nimenomaan karsimaan sitä hallintoa ja siihen taas tämä malli ei hirveästi puutu. Kiitos. Mulla on aina kaikessa päätöksenteossa hyvin tärkeitä vaikuttavuusarviointia se, että ei luoda valuvikoja. Nyt me ollaan luomassa systeemiä, joka hirveän merkittävällä tavalla tulee vaikuttamaan ja se on tarkoituskin tietysti vaikuttaa suomalaisten hyvinvointiin hyvin pitkällä tähtäimellä. Niin kyllä mua hirveästi niin kuin huolestuttaa, että jos kiirehditään päätökseen, varsinkin kun on niin kuin tiedossa näitä ongelmia, että
Se on ehkä se mun kaikista ydinviesti, että toivon, että tässä tehdään päätökset niin, ettei vaan hätiköidä ja jouduta myöhemmin sitten vetämään takaisin ja katumaan, koska sitten vasta ongelmia tuleekin. Joo, jos ensin ottaa tähän faktapuoleen kantaa, perustuslakivaliokunta voi toki lausua mitä tahansa, mutta kyllä uskon, että sieltä tyrmäys tulee ennen kaikkea sen takia, että tämä on tehty nyt ihan kiireellä. Että 2 vuotta on valmisteltu jotain uudistusta, sitten on todettu, että tämä ei käy ja sitten se viikossa vedetään ihan uusiksi. Vähän olisi ihmeellistä, jos se olisi siinä vaiheessa okei. Mutta ongelma meillä on kyllä olemassa se, että meillä on noin 320 kuntaa, jotka järjestää palveluita 5 miljoonalle ihmiselle. Meillä on Euroopassa kaupunkeja, jossa niinku yhdessä kaupungissa asuu yli 5 miljoonaa ihmistä. Ja meillä tämän määrän tällaisen jengin hallinto on hajautettu 320 yksikköön. Ja se on vaan niinku liian suuri määrä hallintoa ja sitä pitää keventää. Ja se mikä meidän tämän sote-uudistuksen ongelma on ollut on se, että me ollaan mietitty vaan hallintoa, kasattu lisää hallintoa ja unohdettu ihminen, joka oikeasti käyttää niitä palveluita. Ja sen takia tärkeämpää olisi saada kevyen hallinnon malli, mikä mahdollistaa sen, että kaikilla on vapaus valita, mistä haluaa terveyspalvelunsa hankkia. Eli valtio takaisi, yhteiskunta takaisi tietyn summan niiden palveluiden hankkimiseen ja sitten sä voisit mennä julkiselle hammaslääkärille tai yksityiselle hammaslääkärille tai kuntayhtymän hammaslääkärille tai sairaanhoitopiirin hammaslääkärille ja yhteiskunta kuittaisi sen laskun sun puolesta. Yes. Tässä on 2 perustavanlaatuista ongelmaa tässä mallissa, jota nyt ehdotetaan. Eka on se, että 19 aluetta on liikaa. Siinä ei tuollaista tarvittavaa pohjaa järjestää niitä palveluita. Yleensä mitataan, että tässä on noin 200 000 ihmistä, että voi järjestää fiksusti erityisesti sairaanhoitoa. Toinen on se, että on tehty hirveällä kiireellä. Valtiosääntöoikeuden professorit on sanonut, että on aivan liian nopeasti valmisteltu ja perustuslakivaliokunta yleensä sitä seuraa. No, mutta jos sitten mietitään, että miten se ehkä pitäisi olla, niin meillä on oikeasti se ongelma, että tavallaan siis Suomen valtion ja Savukosken kunnan välillä ei ole mitään sellaista välitasoa. Meidän pitäisi ottaa läänit takaisin sillä tavalla, että meillä olisi about 12 lääniä, joilla olisi vastuuna sairaanhoito, liikenne, rakentaminen ja infra. Ne valittaisi vaaleilla, ne valittaisi kuntavaalien yhteydessä, ne voitaisiin ekaa kertaa valita nyt kuntavaaleissa ensi syksynä. Ja yksi tärkeä pointti siinä on se, että tämä menee nyt tosi hallinnolliseksi, mutta että se järjestelmä ei ole sama. Eli vaikka että Vaasan läänillä on vastuu niistä palveluista, mutta niiden ei ole pakko niitä järjestää itse. Eli ne voi myös ostaa niitä palveluita esimerkiksi 3. sektorilta. Tai sitten niin, että kuluttaja saa itse valita, että mistä se saa palvelunsa. Ja sitten se tavallaan se, että se raha seuraa sitä käyttäjää ja sitten se sairaanhoitopiiri tai lääni maksaa sitten sen laskun siitä, joka on saatu niin sanotusti niin kuin hyväksytyltä palveluntuottajalta. Kiitokset ehdokkaille. Seuraava kysymys liittyykin varmasti jossain vaiheessa jokaisen salissa istuvan henkilön elämää. Ja se on se, että opintotukeen on Suomessa oikeutettu jokainen yli 17-vuotias pääsääntöisesti opiskeleva henkilö. Mutta opintotukeen vaikuttaa 17-18-vuotiaana siihen vaikuttaa vanhempien tulot, jos sä asut kotona, ja 19-vuotiaaksi asti, jos sä asut vanhempien luona, niin 19-vuotiaaksi asti vaikuttavat ne vanhempien tulot. Ja haluankin kysyä, että onko opintotuki riittävä? Yleisestihän siitä puhutaan, että ei opiskelija varsinkaan pääkaupunkiseudulla pärjää millään ilman työtä tai opintolainaa se joltain sektorilta. Mutta haluankin kysyä nyt, että millä tavalla opintotukea pitäisi kehittää vai pitäisikin järjestelmä säilyttää nykyisellään? Siellä on ensimmäinen puheenvuoro. Yes, kiitos. Tämä perusoikeutta siis opintotukijärjestelmä on rikki, ihan oikeasti. Me ollaan nyt tosi kauan, nyt viimeiset vuoden yritetty luoda tällaisia uusia konsteja ja kikkoja, joilla saadaan opiskelijoita ulos opintotukijärjestelmästä. Nyt tuli esimerkiksi tämä uudistus, että ennen oli vaan silleen, että koko vuoden aikana pitää opiskella 45 opintopistettä, että saa opintotukea. Nyt tuli siihen vielä se lisäklausuuli siitä, että sitä ei voi laskea niinku kuukausittain, vaan että se pitää aina olla vähintään 20 opintopistettä. Nyt saadaan taas vähän porukkaa ulos siitä opintotukijärjestelmästä. Se koko rahoituspohja perustuu siihen, että on ihan sikana opiskelijoita, jotka ei saa opintotukea. Ja mun mielestä tuosta tasosta, niin se nykyinen taso olisi ihan ok, jos ne tulorajat ei olisi niin pirun matalat. Eli
sä oot oikeastaan lukittautunut siihen erittäin matalaan tulotasoon, kun sä oot opiskelija, riippumatta siitä, onko sä töissä, koska sit se katoaa se tuki heti, kun sä teet duunia. Ja mun mielestä meidän pitäisi olla perustulojärjestelmä Suomessa, ja sen pitäisi korvata muun muassa opintotuki, tai siis opintoraha, mutta ei välttämättä asumislisää, niin että se ei mene silleen kuin nykyään, että sä saat tehdä vähän duunia, sit sulla on Excel-taulukko himassa, katsot tosi tarkkaan, että paljon mä pystyn tekemään töitä, sori, mä voi ottaa tätä vuoroa, menee tuet. Silleen siis, että se perustulo sitten niin kuin ns. Pikkuhiljaa vähenisi, eikä niin, että se loppuisi kuin seinään nykyisessä opintotukijärjestelmässä. Sitten sitä tasoa ei välttämättä hirveästi voida enää nostaa. Että se perustulo voisi olla mun mielestä jossain 500 euron paikkeilla. Se voisi olla pieni korotus ehkä, mutta mitään massiivisia tuen korotuksia, niin siihen ei ole varaa. Ja kannattaa muutenkin muistaa se, että me saadaan Suomessa 10 000 eurojen arvoinen koulutus ilmaiseksi. Ja jos sen lisäksi vielä pitäisi saada aivan massiivisen suurta opintotukea, niin se olisi aika iso vaatimus kaikilta niiltä, jotka ei ole mennyt esimerkiksi yliopistolle opiskelemaan. Mä oon mennyt automekaanikoiksi 18-vuotiaana ja maksaa veroa. Pysytään minuutissa. Joo, pysytään minuutissa ja täällä oli Sofialla oli ensimmäinen puheenvuoro. Joo. Mun mielestä se taso ei ole riittävä ja mitä tuli esimerkiksi just vähän noista ammattikoulusta, niin siellähän se on vielä alhaisempi kuin korkeakouluasteella. Mun mielestä sen toisella asteella korkeakouluasteella tulisi olla saman suuruinen, koska esimerkiksi ammattikoulussa opiskelee ihmisiä, jotka on samanikäisiä kuin korkeakoulussa opiskelevat ja joilla on samanlaisia menoja kuin korkeakouluopiskelijoilla, mutta silti saavat vähemmän rahaa vaan se koulutusasteesta johtuen. Mä näen itse tämän perustulon ratkaisuna, mutta huomattavasti korkeampana kuin RKPn edustajan näkemys. Mun mielestä on tärkeää, että se riittäisi ympäri Suomea, myös pääkaupunkiseudulla asumiseen. Meillä ei ole tarpeeksi edullisia asuntoja, meillä ei ole tarpeeksi opiskelija-asuntoja, jolloin 500 eurolla kaikki ihmiset ei pysty millään tavalla edes saamaan maksettua vuokraansa, puhumattakaan sitten vielä syödä siihen päälle ja maksaa se matkakortti. Mun mielestä tämä täytyy korjata ja esimerkiksi yksi vaihtoehto on se, että asumislisä sidottaisiin enemmänkin aluekohtaiseen hintatasoon. Siinä on omat ongelmansa, mutta mun mielestä täytyy ottaa huomioon, että kaikki pystyy sillä rahalla elämään, riippumatta siitä, saiko ne Hassilta kämpän vai ei. Täällä oli ensiksi perussuomalaisten puheenvuoro ja sitten vihreiden. Joo, kiitoksia. Minun mielestä kaikkein iso vika tässä opintotukijärjestelmässä on se, että siinä on se lainaosuus, mikä pitää tosiaankin nostaa siitä, jos meinaa olla sitten niin oikeutettu myöskin toimeentulotukeen tai yleiseen asumistukeen. Se, että niin tosiaankin niin Helsingissä pitäisi pystyä löytämään se vuokrakämppä sillä alle 300 euron tosiaankin vuokralla kuusta. Se on käytännössä mahdotonta, jos ei saa sitä Hoasin opiskelija-asuntoa. Niitä ei yksinkertaisesti ole olemassa. Vaikka jossain Kajaanissa se onnistuskin, niin Helsingissä sillä ei opiskella. Ja tosiaankin niin tässä on erittäin suuri kannustinloukku nimenomaan näiden tulorajojen takia. Sellaisia työpaikkoja yksinkertaisesti hirveästi ei ole tarjolla, missä pystyy tekemään just niin vähän töitä, että pystyy tekemään sen minimin, mikä mahtuu tulorajoihin, mutta ei yhtään sen enempää. Ja sitten käytännössä nimenomaan kun niitä peritään takaisin, niitä tukikuukausia, niin siinä vaiheessa tulee kohtuuttomuus, koska niin se, että pystyy maksamaan sen kokonaisen kuukauden opintotuen takaisin, niin se voi olla monelle todella kova paikka. Jos tosiaankin tätä pitää suuristaa jollain tavalla, poistaisi nimenomaan sen, että vanhempien tulot ei vaikuttaisi opintotukeen millään tavalla. Ja sitten niin tässä nimenomaan asumiseen liittyvässä tukemisessa muuttaisin sen systeemin sillä tavalla, että siinä huomioitaisiin eri kuntien yleinen vuokrataso, koska kyllä sille opiskelijalle pitää jäädä tosiaankin jotain muutakin käteen sen asumisen maksamisen jälkeen. Ja jos haluttaisiin, että tämä opintotukijärjestelmä olisi jollain tavalla kannustava, niin sitä, että pystyy suorittamaan opintonsa jollain tavalla tavoiteaikataulussa pitäisi tosiaankin myöskin pystyä palkitsemaan sen sijaan, että katsotaan ainoastaan sitä kiinteätä tukimäärää siinä. Kiitos. Siis tämä opintotuen kysymys, joka on noussut suunnilleen 90-luvun jälkeen niin kuin ajankohtaiseksi aiheeksi, liittyy ihan täysin siihen, että elinkustannusten nousu on käytännössä syönyt opintotuen ostovoiman. 90-luvulla pystyi vielä elämään ihan mukavasti opintotuella ja sen asumislisällä, mutta se aika on ohi ja se ei ole elänyt sen indeksin mukaan ja se on ollut tavallaan ihan tietoinen päätös eduskunnalta silloin. Mutta tämä on just esimerkki siitä, miten eduskunnan eläköityvät sedät ja tädit leikkaa ihan kaikkialta paitsi itsestään. Eli tämä hyvinvointiyhteiskunnan purku alkaa nuorista.
Ja se on teidän hyvä tietää, kun te äänestätte. Mä muistan vielä sen ajan, kun 550 € asunnosta Töölössä oli paljon. Silloin mä oon itse aloittanut korkeakouluopiskeluni. Ja silloinkin teki jo tiukkaa. Niin kyllä se on niin, että tämä asumistuki opintolisässäkin täytyy jollain tapaa sitoa alueellisen kustannustason. Täällä on nopea kommenttipuheenvuoro. Olkaa hyvä. Niin, eli mun näkemys näistä opintotukiasioista. Tässä on erittäin hyvin nyt kuvailtu tämä meidän maan tilanne, että eihän tämä ole oikeudenmukainen tilanne, että nuorille ei anneta mahdollisuutta elää siis lähellekään laadukkaasti. Ja se johtuu siitä, että iäkkäät päättäjät eivät voi samaistua nuorten tilanteeseen eivätkä laita itsensä heidän saappaisiin. Mitä tulee mutta siihen 17-18-vuotiaan nuoren tilanteeseen, niin muistan ihan itsekin reilu 10 vuotta sitten, kun olin siinä tilanteessa, että järjestelmähän käytännössä kannusti nuoren ulos perheestä. Mulla oli kyllä melkein kannattavampaa lähteä yksin johonkin soluasuntoon asumaan, koska mä sain kaiken maailman tuet ja mukamas sen itsenäisyyden. Jälkeenpäin ajattelin, että olisin mieluummin pysynyt siellä kotona vähän pidempään, mutta että se järjestelmä kannustaa ulos perheestä. Et mieluummin siis totta kai ne tuet pitäisi olla korkeampia, eivätkä pitäisi riippua millä lailla vanhempien tilanteesta. Ja ylipäänsä siis mua harmittaa niin kuin nuorten puolesta se tilanne, että kun ne menee opiskelumaailmaan, niin ne joutuu just sen alhaisen tulotason takia, siis tämän opintotuen tason takia, ne joutuu mennä töihin ja todennäköisesti se on suurin piirtein jotain kauppakassan hommaa monia vuosia. Ja tästä mä en niin kuin pidä. Et mä haluaisin, että nuoret vois opiskella laadukkaasti, keskittyen, siis totta kai siis se laatu ja se, mitä niistä opiskeluista saa irti, niin se on paljon laadukkaampaa, kun pystyisi nyt ainakin ne 3 ensimmäistä vuotta keskittyä niihin opintoihin. Ja sitten kun omat kompetenssit kasvaa, niin itse asiassa niitä sivutöitäkin saa sitten jo jostain muualtakin kuin kaupan kassasta. Eli tämä muuttaisi, että kyllä opintotuki pitää olla korkeampi, jotta voi keskittyä siihen opiskeluun. Kiitokset. Tuolla oli RKPn ehdokas on nyt pitkään nopeaa puheenvuoroa. Nopeasti tuohon vasemmiston puheenvuoroon siis siitä, että kyllä siis siinä minunkin mallissa olisi se asumislisä mukana. Mutta mä en ole ihan samaa mieltä tosta, että sen pitäisi olla korkeampi Helsingissä. Jos mietitään sitä, että siis ongelmahan on se, että nyt mä en voi pitää 2 lappua anyway, no joo, asunnonhinnat on täällä, opiskelijoiden tulotaso on täällä. Jos me nostetaan opiskelijoiden tulotasoa mekaanisesti, niin luultavasti asuntomarkkinat syö sen korotuksen. Eli ne nostaa hintoja myös asunnoissa ja tavallaan se kuolee pois. Eli me tavallaan subventoidaan sitä, että asuntojen hinnat pysyy korkealla. Mutta se iso pointti on se, että sen asumisen hinnan pitää tippua. Silloin se ei ole välttämättä relevanttia, että miten paljon se asumisosuus nousee. Ja se suurin ratkaisu siihen on se, että meidän pitäisi rakentaa ihan pirusti enemmän, varsinkin Helsingin seudulla. Ja se on se ensisijainen ratkaisu tähän. Jos me vaan korotetaan asumislisiä, niin silloin me lähdetään tavallaan mukaan siihen, että hinnat on aivan käsittämättömän korkeat täällä. Otetaan vielä 2 nopeaa puheenvuoroa vasemmiston ehdokkaalta ja keskustan ehdokkaalta. Joo, siis kyllä mä itse olen ihan samaa mieltä, että meidän täytyy rakentaa enemmän ja nimenomaan pieniä asuntoja, halvan rahan asuntoja, koska en mäkään näe, että se oli juuri sitä, mitä minä tarkoitin sillä, että siinä on ongelmia. Mutta mun mielestä meidän täytyy silti huomioida, että tällä hetkellä on niitä ihmisiä, jotka ei voi odottaa sitä, että me rakennetaan lisää asuntoja, sitä, että asuntojen hinnat tippuu, vaan jotka tarvitsee sen rahan elääkseen. Mä myös kannatan sitä, että ehdottomasti kaikilla, jotka asuu itsenäisesti, erityisesti täysikäisillä ihmisillä, mutta myös 17-vuotiailla, jotka asuu itsenäisesti, pitäisi saada se sama summa rahaa. Mutta mä näen sen oikeastaan ennen muuta siihen, että se taas kannustaa semmoisia ihmisiä, joiden vanhempien tulotaso on korkea, niin jäämään sinne kotiin, koska sä et saa tarpeeksi rahaa elämiseen. Ja mun mielestä se on hyvin suuri ongelma, jos täysi-ikäinen ihminen ei pysty tekemään itselleen omia valintojaan vanhempiensa tulotason nähden. Eihän meillä ole missään muualla semmoista järjestelmää. Mun mielestä se on aivan käsittämätöntä, että se on yhä tässä opintotukijärjestelmässä. Joo, mä oon myös samaa mieltä siitä, että vanhempien tulo ei pitäisi vaikuttaa tukeihin ja sitten tätä tulorajat pitäisi poistaa kokonaan. Sitten miten tämä perustulo tulee, niin sehän pitäisi olla ainakin enemmän kuin toimeentulon minimitaso, joka on vähän päälle 500 muistaakseni. Ja sitten mä kyllä kannatan tämän vasemmiston ideaa siitä, että pitäisi olla vuokratuki. Että tietysti se vaikuttaa, niin kuin RKP:n ehdokas sanoo, vähän siihen, että vuokrataso pysyy korkealla, mutta opiskelijat ei kuitenkaan ole niin suuri osa väestöstä, että se
merkittävästi vaikuttaisi. Keskusta on itse asiassa ensimmäinen puolue Suomessa, joka on ottanut tämä perustulojuttu esiin. Me otettiin tämä esiin jo 70-luvulla ja me esitämme, että tämä pitäisi kokeilla alueellisesti ensin, koska nämä vaikutelmat tästä on erittäin vaikea ennakoida. Kanadassa, kun tämä testattiin 70-luvulla, niin esimerkiksi terveydenhuollon kustannukset laskivat 10%. Siksi sitten kun me nähdään, että minkälaisia ja miten paljon säästöjä tästä saadaan, sitten me voidaan määritellä sitä tasot paljon korkeammiksi. Annetaan vielä kokoomukselle KD:lle puheenvuoro, mitä saavat nopeastikin mieleen. No niin, hienoa pääsee osallistumaan tähän RKP ja vasemmiston käyvään keskusteluun. Pidetään tiiviinä 3 huomiota siitä, miten opintotukijärjestelmää pitää kehittää ennen kuin päästään johonkin tällaiseen perustulomalliin. Yksi on tämä asuminen, mistä on puhuttu, ja se ei tukia nostamalla parane, vaan se paranee asuntojen tarjontaa lisäämällä, eli kaavoittamalla lisää, keventämällä sääntelyä niistä normeista, mitkä sääntelee asumisen rakentamista, sillä saadaan edullista asumista. Toinen, mitä kukaan ei ole maininnut vielä tässä, on se, että mahdollisuus lainanottoon pitäisi olla nykyisin isompi. Käytännössä valtion takaama lainahinta valtiolle on niin kuin käytännössä 0. Miksi se on tällä hetkellä vain 400? Miksi se ei voisi olla 800? Se, että mahdollisuus ottaa lainaa ei pakota ketään ottamaan lainaa, se on hyvä muistaa. Mutta on ihmisiä, jotka haluaisi opiskella tosi nopeasti ja rahoittaa kaiken opiskelunsa lainalla ja silloin sen pitäisi olla mahdollista. Ja 3 on tämä tuloraja-asia. Ei mun mielestä niin kaupan kassa duuneja ei pidä pilkata, ne on hyvää kokemusta opiskeluaikana ja ne on hyvä lisä siihen toimeentuloon, mutta se, että meidän tulorajat käytännössä blokkaa työn vastaanottamisen kannattavuutta, niin ei ole järkevää. Itsekin sain tässä vuoden alussa uusia duuneja ja joudun oikeasti miettimään, että käytännössä nyt kun saan vähän parempaa palkkaa, niin se syö mun kaikki opintotuet. Kannustavampaa olisi ollut olla ottamatta ehkä sitä työtä vastaan, mutta preferoin nyt kuitenkin työntekoa enkä opintotuen nauttimista, mutta kannustinloukku siinä kyllä on. Joo, lyhyesti ensinnäkin mä näkisin tässä kehittämistä, ja siis mä olen itse niin kuin todettua myöskin opiskelija, niin asumislisissä varsinkin juuri siinä, että huomioidaan ne alueellisten asumiskustannusten valtavat erot, siitä on mullakin karvaita kokemuksia. Toiseksi mä pitäisin rakentamisessa tärkeänä sitä, että mä oon usein niin miettinyt sitä, että tuntuu, että ulkomailla keksitään tosi semmoisia innovatiivisia tapoja, miten opiskelijat voi asua niin kuin tiiviisti, modulaarisesti ja edullisesti. Ja tuntuu jotenkin, että Suomessa rakentamisessa ei ole niin kuin vielä oikein otettu huomioon tämmöisiä kaikkia mahdollisuuksia. Mä haluaisin kiinnittää huomiota siihen. Ja sitten kolmanneksi ihan yksinkertaisesti semmoinen juttu, että tulot, niin kun täyttää 18, niin minusta pitäisi poistaa se vanhempien tulosidonnaisuus. Kiitos kaikille, että olette erittäin innokkaita puhumaan. Tietenkin eduskunnassa pitää muistaa se minuutti, että sitä on hyvä harjoitella. Mutta otetaan tässä välissä, jos on yleisökysymyksiä, niin voitaisiin ottaa yksi yleisökysymys. Ei ole yhtään. Mä ainakin näin, että tässä eräs herra viittasi alussa. Okei. Ei ole yhtään yleisökysymystä. Mistään aiheesta. Heitä itse. Okei. Yleisöllä ei näytä olevan nyt kysymystä. Joo, tässä hyvää esimerkkiä annamme me nuoret näköjään, mutta ei se mitään, meillä on kysymyksiä ihan riittävästi. Eli siirrytään seuraavaan teemaan vähän, eli tässä nyt viime loppuvuodesta, niin kuten varmasti varsinkin vihreät muistavat, niin Jan Vapaavuori toi eduskuntaan esityksen ydinvoimalla luvasta Pyhäjoelle ja siihen, että vihreät lähtivät hallituksesta. Ja tosiaan kyseessähän on ensinnäkin huolta on herättänyt se, että kyseessä on venäläisvalmisteinen kattila, joka käyttäisi venäläistä polttoainetta. On huolestuttu energiariippuvuudesta ja sitten ilmastokysymys on toinen asia, minkä mä liitän tähän mukaan. Kysynkin siis, näettekö ensinnäkin mielipidettänne tähän Rosatomin ydinvoimalaan? Toisekseen kysyn, tarvitseeko teidän mielestä Suomi vahvan ilmastolain? Käydään nopeasti
pidetään ne puheenvuorot. Ja nyt arvon, että kenellä oli ensimmäistä. Vihreät voisivat. Kiitos. Kysymyshän käytännössä osoitettiin vihreille. Mitä tulee tähän Rosatomiin, aloitan siitä, niin sanoisin, että se, että Suomi tekee kauppaa Venäjän niin kuin käytännössä ulkopoliittisena aseena toimivan valtionyhtiön kanssa on talouspakotteiden rikkomista. Mielestäni on ihan yksinkertaista. Nämä uudet ydinvoimalat sitten taas, niin niistä mä oon oikeastaan koko viime yön, mä oon nukkunut 4 tuntia, niin tehnyt tilastolaskelmia sähkön eri tuotantomuotojen niin kuin kuluista Suomessa. Ja käytännössä se, mitä siitä on paljastunut, on se, että joo, ydinvoima on edullista silloin, kun sähkö on tosi kallista. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole näköpiirissä sellaista tilannetta, jossa sähkö ylittäisi 50 € hinnan per megawattitunti sähkömarkkinoilla, siis spot-hintana, niin ihan lähiaikoina. Eli se tarkoittaa sitä, että nämä 50 € ennusteet siitä, mitä Rosatomin voimala tuottaisi, niin se ei tule olemaan kannattavaa. Vaan meidän pitää maksaa käytännössä verovaroja pitääkseen se hengissä se ydinvoimala, koska muut energiatuotantokeinot niin kilpailee sen kanssa. Ja ehkä on aika katsoa jonnekin muualle. Mä en sinänsä vastusta ydinvoimaa. Mä suhtaudun teknologiaan neutraalisti kaikkeen, joka ei tuota hiilidioksidipäästöjä. Siellä oli ensiksi Kristi. Tässä välissä olkaa hyvä. Kysy sitten tämän kysymyksen jälkeen. Erittäin hyvä, että on kysymys. No niin, mutta siellä oli ensiksi kristillisdemokraattien käsi ylhäällä ja sitten perussuomalaiset. Joo, minä tunnen suurta samanmielisyyttä vihreiden ehdokkaan kanssa. Tuo kuvasi hyvin juuri se, että en minäkään ole ydinvoima vastainen, mutta suhtaudun erittäin suurella varauksella juurikin niistä syistä, miten pitkälle vuosituhansien päähän kantavia vaikutuksia sillä on. Ja myöskin sitten ihan riskejä, jotka niin kuin tulee tilanteesta, jota on hyvin vaikea ennakoida. Mutta tämä Rosatom-asia, niin siinä mä näen vähän samalla lailla kuin näissä niin sanotusti venäläisten maakaupoissa, mistä on kohuttu, niin ehkä pientä naiviutta, jos ei nähdä sitä riskiä, mikä tulee ihan niin kuin strategisesti ja tietysti myös poliittisesti tämmöisestä kaupanteosta. Että pidän sitä tämmöisessä tilanteessa, missä ollaan, niin no sanotaan nyt näin, että en missään nimessä itse haluaisi Suomea semmoiseen vielä. Teidän vuoro. Joo, tosiaankin Suomessa on tällä hetkellä jo 2 kappaletta venäläisvalmisteisia ydinreaktoreita, mitkä on Loviisassa. Ja ne on tähän mennessä ollut käytössä 80-luvun alusta lähtien. Ja se, että mikä ongelma niistä on tullut tähän mennessä, niistä ei ollut mitään ongelmaa nimenomaan Venäjän suhteen. Se ydinpolttoaineena voi käytännössä ostaa ihan mistä tahansa. Suomi ei ole siinä asiassa sidoksissa Venäjään. Se, että niin mitä Vilja puhuu näistä energiamuotojen tukemisista, kyllä kun me katsotaan sitä tuulivoiman tukea, niin ei se tuulivoimakaan kyllä hirveän veronmaksajille ystävällinen siinä mielessä ole. Käytännössä se halvin energiamuoto tällä hetkellä on minun ymmärtääkseni edelleenkin kivihiili. Ja tosiaankin niitä muita halpoja energiamuotoja, ne on kanssa fossiilisia polttoaineita. Jos me halutaan vähentää päästöjä, niin meillä on käytännössä vaihtoehtoina ydinvoima ja vesivoima. Ja minun mielestä se ydinvoima on pienempi paa, kun ruvetaan tekemään lisää tekoaltaita ja muuta vastaavaa. Mitä tulee sitten tähän vahvan ilmastolain tarpeeseen, tässä kannattaa koko ajan miettiä se, että jos Suomi tekee yksipuolisia tosiaankin ympäristölakeja, niin siinä hyvin äkkiä käy sillä tavalla, että se teollisuustuotanto siirtyy niihin maihin, missä vastaavaa ilmastolakia ei ole. Ja siinä tapauksessa sen sijaan, että niin se tuotanto Suomessa, suomalaisessa valvonnassa ja suomalaisella laatustandardeilla, niin se ympäristöystävällisyys saattaa heikentyä, jos tuotanto menee jollakin kehitysmaihin, missä ei ole juuri minkäänlaista ympäristövalvontaa. Että mieluummin pidetään kuljetusmatkat pieninä, tuotetaan tuotanto Suomessa ja pyritään myöskin tuottamaan se tuotanto Suomessa sen sijaan, että oltaisiin venäläisen ydinvoiman varassa. Kiitos. Joo, ydinvoima on erittäin vanhanaikainen, vaarallinen ja kustannusepätehokas ratkaisu. Mitä tässä tuli perussuomalaisista, että tuulivoima olisi jotenkin epätehokas, niin Englannissa esimerkiksi niin, ydinvoima saa korkeampia valtion avuuksia kuin tuulivoimaa. Me pitäisimme Suomessa kehittää meidän energiapolitiikkaa siihen suuntaan, että pyrkii niin kuin energiaomavaraisuuteen, koska silloin ei me olla niin energiariippuvaisia esimerkiksi Venäjästä. Niin tässä on
turvallisuuspoliittinen pointti. Sitten se on se myös, että me otamme sisään energiaa 8,5 miljardilla eurolla vuodessa, että jos tähän pystytään vähenemään, niin saadaan merkittäviä säästöjä. Sitten, että pitäisimme pyrkiä siihen, että kun tehdään tämä uusiutuvien siirtyminen, niin panostetaan puuhun, koska sitä meillä on paljon, ja jos me pystymme kehittämään tätä teknologiaa niin, että niin saamme vientituotteita ja luomme paljon suomalaisia työpaikkoja. Kokoomus on täällä mikrofonin kädessä, joten antaa mennä. Mä oon oppinut tän taktiikan, että kannattaa alkaa puhumaan aika pyydellä liikaa puheenvuoroja. Tosiaan, mikä ydinvoimaan tulee, niin ei kenestäkään varmastikaan ole kiva tuottaa energiaa sellaisella muodolla, jolla haudataan ydinjätteitä maahan ja sitten ne on siellä satoja ja tuhansia vuosia, mutta kyllä meidän niin akuutti ongelma on se, että me tuprutetaan hiiltä taivaalle ja hiilidioksidipäästöt on hirveätä luokkaa ja niiden vähentäminen pitää olla prioriteetti numero 1. Ja sille ydinvoima-allergisuus on myrkkyä, koska mä näen, että me jotenkin realistisesti halutaan päästä eroon hiilidioksidipäästöistä, niin ydinvoima kuuluu siihen energiapalettiin ja sen takia me ydinvoimaa myös tarvitaan ja sen takia on järkevää esimerkiksi antaa uusi ydinvoimalopa Fortumille seuraavalla hallituskaudella. Niin kauan kun meillä pystyy yksityiset toimijat turvallisesti rakentamaan ydinvoimaa Suomessa, niin kauan valtioon ei ole syytä sitä keinotekoisesti rajoittaa. No, annetaan ihan nopeasti RKP. Yes. Se on tärkeää muistaa, että tämä on teollisuuden projekti ja se perustuu siihen, että monet teollisuusyritykset siis omistaa Fennovoiman, joka rakentaa sen myllyn. Eli teollisuus on ajatellut, että ydinvoima on heille fiksu ratkaisu. Ja jos me halutaan välittää suomalaisesta vientiteollisuudesta, niin me ei voida mennä sanomaan, että ei kun teidän pitää rakentaa vesivoimaa tai ei teidän pitää rakentaa tuulivoimaa. Ja siis se mylly on venäläisvalmisteinen, se on Rosatomin tekemä, mutta se on sen takia, että Rosatom on tällä hetkellä ehkä ylivoimaisesti paras ydinvoiman valmistaja maailmassa, ainakin Suomen olosuhteisiin. Se TVO on ydinvoimalla, sitä yritettiin rakentaa Arevalla, Areva, joka siis on Ranskalla, niin ne ei onnistunut siinä, koska ne ei ole 10 vuoteen rakentanut uusia myllyjä. Ja sitten taas Toshiba, joka on toinen iso valmistaja, ne ei osaa rakentaa pohjoisiin olosuhteisiin myllyjä. Niitä sitä ydinpolttoainetta voidaan ostaa muualtakin kuin Venäjältä, sitä voidaan ostaa esimerkiksi Briteistä. Ja mitään huolto-ongelmia ei ikinä ollut näihin Loviisan myllyihin, jotka siis on myös venäläisvalmisteisia. Että tässä tavallaan kannattaa yrittää pitää vähän jäätä haltussa. Ydinvoimassa se tärkein pointti on se, että se on päästötöntä ja se, että se tuottaa tasaisesti, varmasti ja halvasti energiaa. Ja siis halpa energia ja korkea koulutustaso on ne 2 ainoata tapaa, jolla Suomessa voidaan vielä ylläpitää vientiteollisuutta tulevaisuudessa. Ja sä et mitään tehdasta voi pyörittää tuulivoimalla, koska se hintataso menee näin, riippuen siitä, että miten tuulee minäkin päivänä. Että mitään tehdasta ei sillä ylläpidetä. Sofia, vielä nopeasti. Muistutan minuutin puheenvuoron rajasta. Joo, mä vielä nopea. Mun mielestä meillä ei tarvitse rakentaa lisää ydinvoimaa. Mun mielestä pidetään ne ydinvoimat, mitä meillä on nyt, ja panostetaan uusiutuvaan energiaan. Kehitetään uusiutuvien energioiden teknologiaa, jotta ne olisi entistä tehokkaampia. Mun mielestä meidän pitää kumminkin huomioida se, että energian kulutusta täytyy joka tapauksessa vähentää. Ihan sama mikä me päätetään energiaa, miten me päätetään sitä tuottaa, niin meidän täytyy energian kulutusta vähentää ja lisätä energiatehokkuutta. Ja mä huomioin vielä sen, että esimerkiksi jos mietitään tätä rahallisesta näkökulmasta, niin Olkiluoto 3 on yksi maailman kalleimmista rakennuksista, joten mun mielestä kaikki raha, mitä siellä yhä rakennetaan tätä, niin olisi voitu laittaa uusiutuvien energiamuotojen teknologiaan. Nyt mennään eteenpäin. Joo, ydinvoima näköjään kuumentaa tunteita kuin meidän talommekin. Että. Mutta joo, mennään. Tämä on, pitää edetä. Nyt oli tää yleisökysymys. Joo. Niin, siellä takarivistä kuului kovaääninen huuto. Tää on tätä katujen kieltä. Tässä puhuttiin luultavasti jos ymmärrän, kannabiksen dekriminalisaatiosta. Ja jälleen kerran voimme tähän säkyyn sopivat värilaput valita ja äänestää siitä. Vihreä, no mihin se nyt liittyy, ja punainen on nykyistä lainsäädäntöä.
puolesta ja vihreä on kannabiksen dekriminalisaation puolesta. Käytöstä vai myynnissä? Käytöstä. Käyttörikoksen poistamisesta. Äänestetään, kiitos. Tulipa hieno hajonta. Otetaan täältä yksi ehdoton, eikö ole ehdotonta vastustusta, ei ole. No otetaan täältä ehdoton puolustus ja sitten perussuomalaiset. Tätä oli itse asiassa helppo kannattaa, koska tämä muuttui tässä välissä laillistamisesta niin käytön dekriminalisointi, joka on aika paljon lievempi käsite. Mä itse olen nimenomaan sen dekriminalisoinnin puolella. Mun mielestä tässä olisi hyvä pointti terveydellisestä näkökulmasta. Ei pyrittäisi rankaisemaan käyttäjiä. Mun mielestä tähän voisi myös pienimuotoinen kotikasvatus ottaa mukaan. Ei pyrittäisi rankaisemaan käyttäjiä. Tässä ei ole kyse siitä, että se olisi laillista. Kyse on siitä, että siitä ei rangaistaisi. Ja silloin myös esimerkiksi ongelmakäyttäjillä olisi helpompi hakeutua hoitoon ilman pelkoa jälkiseuraamuksista, ilman pelkoa tämmöisestä niin kuin leimasta. Ja sitten toisaalta mä esimerkiksi olen kuullut ihan huumepoliisin työntekijöiltä näkemyksiä siitä, että se on aika eri asia, tällaiset kovat huumeet ja kannabis. Ja se tavallaan veisi silloin myös huumepoliisin resursseja enemmän niiden kovien huumeiden vastaiseen ja järjestäytyneen rikollisuuden vastaiseen toimintaan pois tällaisesta yksittäisten pienkäyttäjien sanakata. Joo, otetaan perussuomalaisten puheenvuoroa. Kiitos. Nimenomaan myyntiä ei missään tapauksessa olisi laillistamassa, mutta tosiaankin niin henkilökohtaisen käytön voisin laillistaa nimenomaan sillä perusteella, että ne, jotka sitä käyttää, kasvattaa sitä jo nyt, ja se on tosiaankin poliisin voimavarojen täyttä väärinkäyttöä, että johdetaan jotain kotikasvattajaa. Se, että kasvatus omaan käyttöön sallittaisiin, se käytännössä aiheuttaa sen, että niin ne vois kasvattaa sitä jossain muualla kuin jossain vaatehuoneessa, mikä tosiaankin on täysin naurettavaa touhua. Ja se, että poliisi käy ratsamassa jonkun vaatehuoneessaan pitävän kasvimaan, onko siinä nyt ihan oikeasti mitään järkeä? Minun mielestä siinä ei ole. Se, että poliisi voisi keskittyä ihan oikeasti niin vakaviin rikoksiin, mitkä on yhteiskunnalle vaarallisia, eikä siihen, että joku, joka todennäköisesti kuitenkin pystyy elämään yhteiskunnan normaalina jäsenenä, vaikka se pössytteleekin, niin jätetään se tyyppi rauhaan. Joo, kiitos. Otetaan vielä aivan nopea puheenvuoro RKP:ltä, kun näin pään pudistelua. Ollaan tällaisia liikkeitä, se ei välttämättä edes tarkoita vielä mitään. Mä äänestin molempia sen takia, että siis silleen 50-50, koska mä en usko dekriminalisointiin. Mä uskon siihen, että joko niin kuin se on nytte, tai sit all out silleen, että myynti, käyttö, kotikasvatus, kaikki lailliseksi. Dekriminalisointikokeilut on siitä epäonnistuneita monissa maissa, joissa on just tehty tätä, on se, että se tavallaan se laiton kauppa hyötyy siitä, koska sillä tavallaan ostajalla ei ole mitään intressiä enää ilmiantaa tai niin sille mitään väliä, jos se jää sitä kiinni, niin ne rahat jää siihen porukkaan, joka harrastaa myös muuta laitonta toimintaa. Mutta mulle on tärkeää se, että kannabiksen kokonaiskäyttö ei nousisi ainakaan Suomessa. Ja mä haluan chiikata ja tutustua enemmän, että miten nyt esimerkiksi nämä Coloradon ja nyt myös Alaskan kokeilut myynnin laillistamisesta edistyy. Ja jos on niin, että kannabiksen kokonaiskäyttö ei mitenkään huomattavasti nouse siitä, että siis se on täysin avointa, niin silloin mä kannatan sitä. Mutta mitä dekriminalisointia, niin sitä mä en kannata. Että se on kaikki tai ei mitään kyllä tässä kysymyksessä mun mielestä. Kiitokset. Ja vaikka tämäkin asia kuumentuu, niin mennään silti eteenpäin. Jos on vielä toinen yleisökysymys, niin lapulla voidaan sitten... No, siihen ydinvoimajuttuun vielä, niin herra keskusta sanoi, että pitäisi yrittää omavaraiseksi energiatuotannossa, mutta samaan aikaan kieltää ydinvoimalla. Miten sä ajattelit toteuttaa tätä? Just nimenomalla, kun mä just tässä äsken kuule sanoin, että me panostetaan
puuhun. Se on yksi juttu. Sitten jos meillä olisi sama tuulivoimaosuus, jossa esimerkiksi on olemassa Tanskassa, joka ne on pystynyt kehittelemään tässä viimeisten 20 vuoden aikana, niin se on ihan realistista. Sitten mitä vielä tulee, mä oon iloinen, että sä otit asian taas esille, niin mikä niistä ydinvoimahankkeista, joka on suunnitellut Suomen 2000-luvun aikana, on toteutunut? Just siksi se on epärealistista, vaikka tässä on ollut ranskalaisia, saksalaisia ja nyt sitten viimeisimmäksi venäjäläisiä, koska heillä on niihin poliittiset syyt. Niin ei ne on toteutunut siksi, että ei voi toteuttaa tämmöisissä pienessä maissa, missä ei ole riittävästi pääomaa sellaisille. Daniel taisi olla ekana. Joo, mun on pakko kommentoida. Jo siinä edellisessä keskustelussa mä tarjoin aina tähän mahtavaan versioon, missä käytetään passiivia ja puhutaan siitä, että panostetaan uusiutuviin energiamuotoihin tai panostetaan puun käyttöön, bioenergiaan. Mä aina tekee mieltä, että kuka panostaa. Jos meillä on niinku yksityisiä toimijoita, teollisuusyrityksiä, niin kuin Benjamin käytetään syvää esimerkkiä, että jos sä et niinku pyöritä tehdasta tuulimyllyllä, niin sä et pyöritä tehdasta tuulimyllyllä. Ja ne on niitä tahoja, jotka pitää saada panostamaan siihen energiaan, ja ne panostaa, joko ne panostaa, sitten on hiilivoima panostaa ydinvoimaan, niin herra jumala, totta kai on hyvä, että sitten panostaa ydinvoimaan, joka on sentään päästötöntä. Ei ole olemassa mitään tästä passiivista voimaa, joka näitä energiapoliittisia ratkaisuja tekee, vaan niitä tekee toimijat, yritykset, joilla on niinku resursseja ja pääomia tehdä niitä. No porvaripoika on nyt tässä ihan fikseerautunut siihen juttu on siis se, että meillähän on paljon ratkaisuja tähän. Yksi on esimerkiksi tämä, jos te olette kuulleet Juha Sipilän kasvurahasto. Sitten on lainsäädännössä Saksassa 40% energiasta tuottaa tämmöisiä pieniä yksityisiä toimijoita. Että on paljon tämmöisiä niinku ratkaisuja, jotka voi hyödyntää. Että kaikki tätä tuottaa yksityinen puoli, julkinen puoli ja yhteistyötä näiden välillä niin kuin aina ennenkin. Pidetään puheenvuorot, kiitos. Ja pidetään puheenvuorot, mitkä me annamme, niin minuutin pituisina. Kiitos. Ja annetaan vielä viimeinen puheenvuoro vihreille ja sitten kysyn vielä kokoavan, hyvin nopeat vihreiltä ja sosiaalidemokraateilta. Yes, kokoomus väitti, että ydinvoima voidaan toteuttaa yksityisesti. Se ei pidä paikkaansa. Yhtäkään ydinvoimalaa ei ole ikinä Suomessa, eikä oikeastaan hirveästi edes maailmalla rakennettu oikeasti yksityisesti. Fennovoiman kaikki kaupat on oikeasti suurimmaksi osaksi kuntia, jotka on heittänyt sinne tosi epäedulliseen hintaan. Niin sitten siellä on Outokumpu, joka nauttii käytännössä julkisesta subventiosta siinä sijoituksessaan. Tuulivoima ei ole niin hirveän kallista, se saattaa olla 30-50 euroa per megawattitunti, joka saattaa olla siis halvempi kuin ydinvoima. Ja jo monet nämä modernit ydinvoimahankkeet Euroopassa, niin niille on pakko maksaa 90 euron per megawattitunti syöttötariffiä, koska ne rakennuskustannukset on osoittautunut niin älyttömiksi. Eli ydinvoima jees, mutta kun käytännössä jostain syystä ei osata rakentaa. Vielä viimeinen puheenvuoro sosiaalidemokraatilta. No, tämä sopii loistavasti energiapoliittisen puheenvuoron lopuksi. Nyt on kysymys, kuulkaa siitä, että niin kuin tässä aikaisemmin on todettu toverin vieressä, me kulutamme liikaa tällä hetkellä. Esimerkiksi kun katsotaan Suomen lukemia, niin Suomi käyttää energiaa ja kuluttaa 3-4 kertaa enemmän kuin keskimäärin maapallo pystyy kestämään. Se on fakta, se on länsimaiden tilanne. Ja tämä kulutushysteria pitää yksinkertaisesti lopettaa. Meidän on otettava käyttöön henkisiä arvoja, jotka korvaa sen tarpeen, että me tyydytetään meidän tarpeita aineellisella tasolla. Me pystytään elämään paljon laadukkaampaa elämää, kun otetaan tosiaan arvoja käyttöön ja henkisiä arvoja nimenomaan, pois siitä kulutuksesta. Meillä ei ole tähän varaa. Kiitokset. Nyt kysytään vielä lopuksi kokoava kysymys, jonka jälkeen tänne saa vielä jäädä välitunnin ajaksi kysymään yleisökysymyksiä ehdokkaalta ja ehkä meilläkin on muutama poliittisaiheinen kysymyskin. Ja tämä kokoava kysymys on se, että ketä tässä paneelissa muuta äänestäisit, jos et saisi äänestää itseäsi, ja lähdetään tästä näin. Aika pahan laitoit. Vaikea sanoa, tässä menee vähän kahden ehdokkaan, mutta kyllä mä ehkä, jos mä en itteeni äänestäisi, niin mä oon katsellut ton Ninan noita tavoitteita, jotka on yllättävän samanlaisia, mitä mulla itselläkin on näissä vaaleissa, niin kyllä mä varmaan Ninaa äänestäisin. Mun mielestä on tärkeää, että on nuori, kyvykäs nainen, joka haluaa panostaa nuoriin ja nuorten tulevaisuuteen.
Mennäänkö me vuoroseksi? Kiitos oikein paljon vierustoverille. Nyt mua on olottaa, että nämä nimet ei ole hallinnassa ja sitä edesauttaa vielä se, että nämä nimet on tosi pienellä tuossa kirjoitettuna. Eli joo, ihan ensimmäisenä olisin minäkin sinut maininnut, että tykkään niistä arvoista, mitä sä oot edustanut. Tämä on toinen kerta, kun ollaan tavattu. Mutta sen jälkeen tulisi tämä herra keskustasta. Mä tykkään myös hänen näkemyksistä, että hän tulisi sitten heti seuraavaksi. Että ihan tässä nyt nämä kaksi ainakin. Pahan laitoitte. Vasemmiston osalta sanon, että kyllähän me melkein ainakin kaikki tässä pöydässä niin kuin edustetaan samoja niin kuin perusarvoja, mutta meidän ehkä tavat niin kuin lähestyä niitä käytännön tai ideologian niin kuin näkökulmasta saattaa poiketa toisistaan. Jos mun olisi pakko valita, mä en voi kyllä yhtä valita oikeasti, ja jos valitaan siis ehdokas eikä puolue, niin kyllä se ehkä jossain kokoomuksen ja perussuomalaisten välillä menee vähän 70-30. Joo, tässä on niin kivoja ehdokkaita, että mä haluaisin oikeasti valita kaikki. Mä valitsen ensimmäiseksi tämän demarin, koska se valitsee minut. Ja sitten se punakulta-yhteistyö, niin se on se, jota tämä maa rakennetaan sillä. Mutta sitten täytyy kyllä sanoa, että harvinaisen järkeviä mielipiteitä löytyy myös vihreistä ja RKP:stä. Jos pitäisi valita henkilönä tästä, niin Lilja olisi minun ykkösvalinta. Mutta tosiaankin, koska haluan säilyttää Malmin lentokentän ja teollisuuden Suomessa, niin sen takia valinta kääntyy kokoomuksen puolelle. Itse äänestäisin varmaankin perussuomalaisten ehdokasta tässä oikealla kädellä. Mä uskon, että me jaetaan hyvin paljon samoja arvoja. Toivon vielä, että hän vaihtaisi avioliittokäsityksensä puolueensa viralliseen avioliittokäsitykseen. Joo, koska meidän mallissa me äänestetään itse asiassa ensisijaisesti puoluetta ja sitten ehdokasta, niin äänestäisin tässä Toria vasemmalla, eli RKP-ehdokasta Benjaminia, niin siinä myös ehkä paneelista huomasin, että ajatukset kohtasivat eniten. Kiitos. Ihan aidosti on sitä mieltä, että kaikki tämän pöydän äärellä on erittäin äänestämisen arvoisia. Henkilönä mä ehkä äänestäisin Danielia tai sitten Karaa, mutta sitten kyllä se on aina sitä puoluejuttu on tärkeä muistaa. Mä en pystyisi äänestämään keskustaa, vaan se jotenkin... Mutta kyllä siis henkilönä... Juuresi ovat maaseudulla. Mä voisin Idolsissa tai missä tahansa muussa, mutta ei pysty. Daniel ja sitten Kara. Kiitokset panelisteille. Annetaan vielä iso aplodit. Virallinen osuus on nyt ohi, mutta tänne toki saa jäädä vielä välitunnin ajaksi ja sitten Yle Oho, ei sit jäädä. Voi jäädä, jos täällä on joku, joka kokee siihen sielunpaloa. Ja voi varmaan tulla henkilökohtaisestikin keskustelemaan ehdokkaiden kanssa. Kiitos! Oli mukava olla täällä tänään. Alhaalla on myös sitten. Joo. Ei mut siis... Missä kysymykset annetaan? Tulkaa toki vielä henkilökohtaisesti kysymään ehdokkailta asioita.